Ihaa! Voiko tässä antaa yläfemmoi? Ei mun me voidaan verkat. En. Tää vattapoja korkealla. Korkealla. Mä pystyn siihen. Sun tarvii hypät varmaan ylöspäin, mun tarvii heittää se. Ei kun millais. Ei kun heitäs nyt et tohon, kato tohon noin. Tähän joo. Ja nyt tohon viereen. Yes! Teamwork! Siinä oli äsken kasvat. En mä... Siis kun musta tuntuu, että täytyy painaa molempia niinku... Joo. Jos sä painat siitä, niin se muuttuu punaiseksi, niin joo, näitä täytyy samaan aikaan saada painettua jotenkin. Okay. Mut tää toinen on pitempi kuin toinen, eiks so? Joo. Mä menen tänne. Hyppää siihen. Joo. Jump. We can do this. Yes! Jumala. Kato ekalla! Vittu me ollaan hyviä. Jee! Tökö tietonen. Easy as pie, eikö se niin oo? Oh, and you can just ignore what's behind that wall coming up. Move right along, please. But do not push the red. Mä oon just ainahan siinä pitäis mennä. Mennään. Ei me kuolla. Oh no. These red buttons look interesting. Kato, tää näyttää kivalta. Oh no. Die. Heti kun ignoraa mitä tapahtuu. Mitäs muuta tästä tapahtuu? Oh no, don't do it, no. Tuossa olisi tämmönen stoppinappullakin. Hei. Around you Oh. go. Mitäs tää Päästä tekee? jotain tunnotuskin irti. Mitä? Mitä tapahtui? Oo. Yep, that's Mä tykkään tästä pelistä. Ei ihan yhtä Ei paskaa. vielä oo vielä yksi testattu. Ei. Okei. Hey May, I think there's a bridge here. Tiedätkö mitä? down then. Joo. Saaks ammuttua se? Mä juoksisin, kun mä veikkaisin Too sulle, deep. että se... Joo. Jee! Näytä. Enää Siis oo. kato striimiä. Voisin mennä... Mut kato. Kato nyt. Ei jumala. Kiva. Longer a wasp queen. What's the point if you can't Kerää be itse special? saakeli. You are special. You are one of the noblest pollinators in nature. I am? Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed 90% Toi on of Juho the ja minä, human kun mä oon epävarma population. Without itsestäni. you guys, He's right. Really? So I am special? You're a traitor.